Kaikellahan täytyy olla aina tietty muoto. Luontohan pyrkii aina tiettyihin muotoihin. Senhän me näemme, kun tarkastelemme luontoa. Nytkin tuolla lentää samanlaisia lintuja kuin aina ennenkin pyöreällä planeetalla. Jollainen muuten myös kuva. Niin, linnusta puheen ollen siellä lentää lokki. Mutta ilmeisesti se ei ole se lokki Joona tai jos se laulusta puhuu. Eikä varmaan Julietkaan. Mutta jonkun niminen lokki se varmasti on. Ehkäpä se kertoo meille jonain kauneina auringonlaskuisena iltana nimensä.